Tervetuloa seuraamaan vuoden 2018 tilinpäätöksen mediatilaisuutta. Minä olen Jaakko Kiiskilä, Laukaan kunnanjohtaja, ja vieressäni on Eero Raittila, talousjohtaja. Tervetuloa myös luottamushenkilöt ja median edustajat tähän tilaisuuteen, ja lähdetään liikkeelle. Tilaisuuden lopussa on sitten mahdollisuus kysymyksiin. Suomi on YK-tutkimuksen mukaan maailman onnellisimpien ihmisten maa. Ja Keski-Suomi nyt uusimpien tutkimusten mukaan Suomen onnellisin maakunta. Meillä Laukaassa on Suomen seitsemänneksi tyytyväisimmät asukkaat EPSI-ratingin tutkimuksen mukaan ja Keski-Suomen tyytyväisimmät asukkaat. Tämä on hyvä lähtökohta, kun tilinpäätöstä ja toimintakertomusta raportoidaan. Tyytyväiset kuntalaiset on tietenkin se, mitä tässä kuntatyössä tavoitellaan. Meidän kunnan tulokseen vuonna 2018 ei välttämättä voi olla taloudellisesti yhtä tyytyväinen. Laukaan kunnan tulos jäi 4 miljoonaa euroa alijäämäiseksi. Tämä tosin pystyttiin kyllä ennakoimaan jo aika hyvin tuolla syksyn talousarviomuutosten yhteydessä. Merkittävin syy tähän alijäämäiseen tulokseen oli verotulojen heikko toteutuminen. Meidän verotulot jäi noin 2,5 miljoonaa euroa matalammaksi kuin alkuperäisessä talousarviossa arvioitiin ja noin 1,8 miljoonaa euroa edellistä vuotta pienemmiksi. 2018 oli ensimmäinen vuosi 2000-luvulla, kun verotulojen ja valtionosuuksien yhteissumma jäi edellistä vuotta matalammaksi. Ja sama ongelma on ollut koko kuntakentässä, eli 2/3 Suomen kunnista teki alijäämäisen tuloksen, ja merkittävin syy siihen varmastikin oli juuri tämä verotulojen heikko toteutuminen. Muita syitä tähän heikkoon tulokseen, niin meidän toimintakate heikkeni merkittävästi edelliseen vuoteen nähden. Siellä muutamia suurimpia muutoksia oli terveydenhuollon kustannusten kasvu noin 1 miljoonalla eurolla, ja sitten meidän suuresta lapsimäärästä johtuva varhaiskasvatuksen ja perusopetuksen ennakoitukin kustannusten kasvu. Heikosta tulosvuodesta huolimatta meidän kunnan niin kuin kumulatiivinen tulos on ihan hyvällä tasolla, eli taseessa on kertyneitä ylijäämiä edelleen noin 5 miljoonaa euroa. Voisi sanoa, että palvelualueittain on hyviä onnistumisia, sitten on jonkun verran epäonnistumisia talouden pitämisessä, mutta kyllä suuri haaste Laukaassa tulevaisuutta katselee edelleen on tulopuolen vahvistaminen. Menot pystytään pitämään kohtuullisesti kurissa ja verrattain hyvässäkin mallissa verrokkikuntiin suhteutettuna, mutta tulopuolella me jäädään hieman liikaa meidän kilpailijoista. Siellä pitkäjänteisen elinkeinotyön, hyvän monimuotoisen asumisen tarjoaminen, ihan niin kuin meidän kuntastrategia sanookin, on jatkossakin erittäin tärkeää. Kasvusta kiinni pitäminen aivan kriittisen tärkeää. Jos sitten katsotaan tilinpäätösvuoden hyviä numerotietoja, niin ne löytyvät työllisyysluvuista. Työllisyys pystyttiin pitämään kuntastrategian tavoitteen mukaisena reilustikin, keskimäärin siellä alle 10% työttömyys. Ja kasvusta kun puhutaan, niin tuommoinen ennakoitu 1% väestön kasvu on Laukaan kunnan strateginen tavoite. Ja muutenkin väestökasvu on kuntien aika hyvä mittari, koska se aina heijastaa myös sinne talouden puolelle. Ja Laukaan kunta on kasvanut tuolta 70-luvulta asti tasaisesti, ja oikeastaan vuoden 75 jälkeen vaan 2 vuotena Laukaan asukasluku on laskenut. Ja toinen niistä vuosista on viime vuosi. Eli asukasluku laski 41 asukkaalla, ja sen myötä niin vuodet 99 ja 2018 on nyt sitten laskuvuosia. Samaan aikaan vain 4 Keski-Suomen kuntaa pystyi kasvamaan viime vuonna ja koko maakunnan asukasluku laski. Ja tämä on asia, josta meidän mielestä tulisi Keski-Suomen kuntien yhdessä kantaa huolta, että meidän maakunta olisi tulevaisuudessa kasvava, koska jos se muuttoliike tässä maakunnassa ainoastaan kuntien välillä niin, että osa kunnista kasvaa ja osa pienenee, niin meidän maakunnan elinvoima ei tule kehittymään.
Rakentamisen osalta vuosi 2018 Laukaassa oli pikkusen aikaisempia vuosia pirteempi. Asuntoja valmistui semmoinen vähän yli 10 enemmän kuin edeltävänä vuonna, ja sen lisäksi käynnistyi 2 kerrostalohanketta, jotka sitten valmistuu tänä vuonna. Me tiedetään ne ikäryhmät, joissa Laukaan kunnan osalta eniten muuttotappiota nettona syntyy. Mutta kuitenkin kokonaisuudessaan, kun katsotaan kuntaan muuttavat, kunnasta pois muuttavat, niin puhutaan tuommoista hieman reilusta 1000 ihmisestä. Ja jos sitä kautta meidän väkiluvun tappio on miinus 40 ja hieman yli, niin kuitenkin voidaan pitää sitä varsin marginaalisena. Tavoitteena on tietenkin tästä eteenpäinkin vahvasti se, että ollaan plus etumerkillä väestön kasvun osalta. Maankäyttö, kaavoitus, niin uusien asukkaiden kuin myös yritysten ja yritysalueiden osalta on kriittinen menestystekijä, ja Laukaan kunta on viime vuosina onnistunut hyvin maakaupoissa, ja pikkuhiljaa päästään tätä potentiaalia sitten käyttämään hyväksi. Elinkeinon puolella haluamme ehdottomasti myös kasvaa, niin kuin asukkaissa on tärkeää, että me löydetään ne meidän vetovoimaiset alueet ja sitten kuntapalvelulla varmistetaan pitovoima. Investointeja Laukaassa tehtiin vuonna 2018 vähän yli 7 miljoonalla, ja niitä varten otettiin 4 miljoonaa euroa velkaa. Ja investointitahti on viime vuosina ollut tosi kova, ja viime vuodellekin oli suunniteltu yli 14 miljoonaa investoinnit, mutta Vihtavuoren koulun rakentamisen aloitus siirtyi sitten vuodella eteenpäin, minkä vuoksi tuo investointisumma jäi aikaisempaa tai ennakoitua pienemmäksi. Näiden tavallisten investointien lisäksi käynnissä on kiinteistöliisin rahoitteista koulurakentamista, eli Lievestuoreella Laurinkylän koulu valmistui ja otettiin käyttöön viime vuonna. Siihen liittyy 15 miljoonan hanke, joka on leasingrahoitteinen, ja sen lisäksi tässä Kirkonkylän Koulunmäellä on käynnistymässä tällä hetkellä kehittämishanke, jossa on noin 30 miljoonan leasingrahoitus mukaan. Kouluista tämän Lievestuoreen Laurinkylän koulun lisäksi Satavuon koulu Vuonteella otettiin käyttöön viime vuonna elokuussa, kun koulut alkoi. Eli nämä kouluinvestoinnit on viime vuosina näkynyt ja tulee tulevinakin vuosina näkymään isona osana Laukaan kunnan investointeja ja rakentamista. Ja sen lisäksi myös uuden kunnan virastotilan suunnittelu on käynnistynyt, eli tämä uusi Kuntala-hanke on tänä vuonna hankesuunnittelussa, ja siitä varmasti kuullaan sitten lisää tässä tämän tai tulevan vuoden aikana. Vuoden 2012 jälkeen me ollaan investoitu nyt 93 miljoonalla eurolla. Panokset tulevaisuuteen on siis merkittävän kokoiset Laukaassa. Jos mietitään tuota velkaantumista ja rahoituspuolta vasten näitä investointeja, niin 45% näistä 93 miljoonaa investoinneista me olemme pystyneet kuitenkin omalla tulorahoituksella rakentamaan. Merkittävä osa siis sinällään. Henkilöstön määrä Laukaassa kasvoi viime vuoden aikana muutamalla 10:llä, noin 1000. Ja tämä oli ihan suunnitelmallista henkilöstömäärän kasvatusta, eli siellä tehtiin tällaisia erilaisia ratkaisuja, joissa vähennettiin ostopalvelujen käyttöä, lisättiin tämmöistä varahenkilöstöä, ja niiden kautta sitten henkilöstömäärä on kasvanut. Erityisen positiivisena nostona henkilöstöasioista voidaan nostaa sairauspoissaolojen määrä, joka laski edelliseen vuoteen merkittävästi, ja 12,7 kalenteripäivää per työntekijä vuodessa on semmoisen 4 päivää vähemmän kuin kuntien keskiarvo vuonna 2017. Meidän merkittävissä hankkeissa strategian suhteen, mutta myös näissä merkittävissä muun muassa kouluinvestoinnissa henkilöstö on vahvasti ollut mukana ja osallistunut vahvasti tähän tekemiseen. Me halutaan ajatella niin, että myös se lopputulos, joka asiakkaille saadaan aikaiseksi, niin saavutetaan parhaalla laadulla ja parhaalla tavalla siten, että henkilöstö on tekemisessä vahvasti mukana. Laukaan kunnalla on 6 taloudellista tavoitetta kuntastrategiassa. Näistä 6 tavoitteesta vuonna 2018 2 toteutui, 3 jäi toteutumatta, ja yhden osalta ei varsinaisesti tämmöistä toteutui
tai ei toteutunut vertailua pystytä tekemäänkään. Eli ensinnäkin Laukaan kuntakonsernin vuosikate, sen tulisi poistaa 100%, kattaa 100% poistoista, ja se ei kattanut, se katto vain noin 60% poistoista viime vuonna. Kunnan taseessa tulisi olla 5-10 miljoonaa ylijäämää, ja siinä tavoitteessa edelleen ollaan siellä alarajoilla tosin, mutta täyttyy edelleen. Kuntakonsernin lainakanta tulisi olla matalampi kuin Suomen kunnissa keskimäärin, ja nyt ennakkotiedon perusteella se nousee pikkusen korkeammaksi kuin keskiarvo tänä vuonna, tai viime vuoden osalta, mutta näitä lopullisia tietoja muista konserneista ei vielä ole saatavilla. Verotuloissa Laukaan asema Keski-Suomen kuntien joukossa on tavoite nostaa paremmalle tasolle verotulot per asukas, ja siellä me ollaan pysytty samalla tasolla kuin edeltävänäkin vuonna. Väestön kasvu, niin kuin mainittiin, tulisi olla 1%, ja nyt viime vuodelta se ei toteutunut, tosin sitten pidemmältä aikajaksolta tarkasteltuna, niin ollaan vielä ihan hyvällä tasolla. Työttömyysaste matalampi kuin Keski-Suomen kunnissa keskimäärin, niin siinä, niin kuin Jaakko mainitsi, niin ollaan hyvällä tasolla ja se tavoite toteutui. Kun katsotaan tilinpäätösvuoden 2018 poikkileikkausta kuntataloudesta Laukaassa, niin tietysti ensimmäisenä täytyy sanoa, että tilanne tuloksen suhtaan on huono. Siihen emme ole tyytyväisiä. Meillä on kuitenkin voimassa oleva uusi eteenpäin suuntaava kasvuun, elinvoimaan, sydämellisyyteen rakentuva kuntastrategia ja myös tulevaisuuden näkymät esimerkiksi asumisen ja asuinrakentamisen suhteen tällä hetkellä varsin myönteiset ja positiiviset. Sote-ratkaisun seisahtuminen tällä hetkellä on tietenkin asia, jota Laukaassa tullaan seuraamaan vahvasti ja olemaan valmistelussa tietenkin osaltamme myös mukana. Sillä on merkittävä vaikutus myös kuntatalouteen Laukaan osalta ja tietysti keskeisesti ihan tähän perustekemiseen. Miten valtionosuudet reagoivat sen suhteen ja niin edelleen on tietenkin myös tulevaisuuden kriittisiä menestystekijöitä. Joka tapauksessa tulevaisuuden näkymät voidaan katsoa, että ne antaa uskoa tähän tekemiseen täällä Laukaassa. Meidän on pidettävä siitä huoli, että me olemme kasvukunta. Kaikki ratkaisut täytyy projisoida sitä kautta. Verotulopohjaa on saatava vahvemmaksi, koska tulopuolella me jäämme niin kuin huonompaan asemaan kuin menopuolen vertailussa. Velkamäärä meillä kasvaa, se on tietenkin tärkeä huomio tässä meidän taloudenpidossa, mutta vastaavasti korjausvelan määrä vähenee. Eli viittaan tällä siihen, että meillä on päätä ajamittain ja hieman myös muilla alueilla, kuten esimerkiksi Satavuon koulu, niin meidän kouluverkko perustuu uusiin kilpailukykyisiin rakennuksiin ja kohteisiin, missä tätä työtä voidaan tehdä. Sillä lailla voisi ajatella, että perustehtävä on kuitenkin hyvin hoidettu. Eli velkaa on rahana pankille, mutta korjausvelka on sitten paremmin hallussa sitä kautta. Voisi sanoa, että Laukaa satsaa rohkeasti tulevaisuuteen. Tässä kohtaa mä haluan kiittää tilinpäätös- ja toimintavuodesta 2018 tietenkin omaa henkilöstöä, kovasta työstä kovan paineen alla ja sitten sen lisäksi tietenkin meidän valtuutettuja, kaikkia sidosryhmiä ja Laukaan asukkaita. Kiitoksia. Kiitos.